Muutaman päivä kumouksen jälkeen kaupunki antoi itsestään rauhanomaisen vaikutelman. Kaupat olivat auki. Suurin osa tehtaista oli käynnissä. Ihmiset liikkuivat normaaliin tapaan askareillaan ja kävivät työssä. Helmikuussa ja maaliskuun alussa elämä Tampereella soljui suorastaan yllättävän tasaisena ja rauhallisena, lukunottamatta joukkojen liikkumista, harjoittelua ja tiedonsaannin hermostuttavaa yksipuolisuutta. Oli vaikea kuvitella, että muutaman 10 kilometrin päässä riehui avoin sota. Herrasväki tapaili toisiaan, vietti juhlia miltei samaan tapaan kuin ennen, harrasti musiikkia, joi viiniä ja valoi loputtomiin kannuja tulevista tapahtumista. Matti Kivekäs kertoo Matinpäivän vietosta 24. helmikuuta 1918. Olimme kutsuneet muutamia ystäviämme ja tuttaviamme. Meitä oli kaikkiaan 17 henkeä. Isäntäväkemme oli ystävällisesti luovuttanut suuren kauniin salinsa ja pianonsa ja lahjoittanut 3 oivallista valkoista reiniläistä vuodelta 1906. Jaloviini herätti päivänsankarin mielessä sarjan ihania matkamuistoja. Ilta sujui rattoisasti. Istuen pehmeillä turkkilaisilla divaaneilla nautimme Bachia, Beethovenia, Glinkaa ynnä muuta, keinuen kuin syvien vetten yllä, joiden pohjaan vainot ja riidat olivat vaipuneet. Paria vuorokautta myöhemmin tapaamme osan samaa seuruetta Pyynikiltä, jossa se vietti upeaa kevätpäivää lasketellen kelkalla mäkeä. Aurinko paistaa. Se lämmittää jo ja räystäät tippuvat. 6-7 kertaa raahattiin suuri autokelkka Pyynikin harjun laille ja sitten viiletettiin hurjaa vauhtia rinnettä alas. Samanlaista menoa jatkui päivästä toiseen.